Ja seuraava video. Ja nyt katsotaanpa tuota vähän tarkemmin tuota palvelinpuolen frameworkia, eli siis suomenkieliseltä nimeltään hienosti kyseessä on kehyksiä. No, framework on ehkä kuitenkin omaan suuhun parempi termi. No, sellainen puolella me tutustuttiin siihen jQuery:yn, käytettiin sitä. Sillähän saa aika paljon kaikkea kivaa aikaa. Se on kuitenkin ehkä kuitenkin pitäisi pitää sitä niin kuin on niin kuin kirjastona, se ei suoranaisesti frameworkki. Eli frameworkki vie ajatusta vielä kirjastoa pidemmälle, se automatisoi monia asioita, tietokannan käyttö, käyttäjän autentikointi. Eli siis tavoitehan on tarjota valmista koodia koodarille ja sitä kautta nopeuttaa sitä, niin kuin sitä sovelluksen kehitystä. Mut siellä on se oppimiskäyrä. Eli jQuery on aika simppeli, se on niin pieni, että siinä se oppimiskäyrä ei nyt aivan hirveän suuri ole, kun oppii sen syntaksin ja sitten vaan googkeloi, että mitä metodeita sieltä löytyy. Mutta tällä kun puhutaan palvelinpuolen frameworkeista, niin niissä nyt täytyy käyttää kyllä jokunen hetki ennen kuin niitä oppii käyttelemään. Itse aikoinaan sen frameworkia rupesin treenaamaan joskus 2009 ja sitten sen framework siirtyi kakkosversioon, niin totesin, että se on niin hirveätä tuubaa, että eihän sitä tajua kukaan. Sitten kävin läpi vähän muutamia. Symfony, aika korkea oppimiskäyrä, ei kiitos. Ja päädyin sitten Jitä käyttämään, se on suht simppeli ollut omaan käyttöön. Ja näitä frameworkkeja tietysti on tarjolla kaikille kielille, eli JavaScriptille löytyy Node.js, PHPlle on muun muassa J, Laravel ja Symfony. Pythonille löytyy Django, Javalle nyt on useita, muun muassa tuo Vaadin. Mitä voi käytellä, että mut tarkastellaan nyt vähän mitä tätä PHPlle tehtyjä frameworkkeja, koska syyhän on tietysti se, että itse PHPstä nyt on sen verran paremmin kartalla kuin jostain Python tai Java frameworkeista. Eli tässä on nyt yksi tällainen lista, eli Most Popular Framework of 2015, eli tämän vuoden selkeä voittajahan on Laraveli. Tässä näin sitten tuossa toisena tulee Symfony 2, tulee nyt huomata, että tuolla on sekä J1, 2, J:hän vaihto kakkosversio on tuossa pauttia rallaa vähän yli vuosi sittenkö tuo nyt oli, vai 2 vuotta, no jokunen hetki sitten kuitenkin. Ja noin kun laskee yhteensä, niin sehän olisi tuolla toiseksi suosittuimpana. Eli jos itse voisi jotain suositella, niin ehdottomasti tietysti Laravelon kokeilemisen arvoinen J on ihan ok. Symfony varmasti pätevä, mutta siinä se oppimiskäyrä on vieläkin suurempi kuin näissä kahdessa muussa. Codeigniteriin koskisi pitkällä tikullakaan, ja sen framework on jotain hirveätä, jos muuta kysytään. Mutta näitä siis löytyy jokunen, tässähän ei ole tietenkään kaikkia listattu, tässä on vaan niin sanotusti muutama. Jees, eli osa frameworkista ottaa PHPn uudet ominaisuudet, niin kuin esimerkiksi nimiavaruudet, paremmin käyttöön. Osa sitten taas pohjautuu hyvin vanhaankin syntaksiin, eli ne on rakennettu alkuperäisesti PHP 4 puolelle, joten se oliomallin käyttökin on jo vähän niin kuin heikkoa. Ainakin viimeksi kun näitä räpläsin, se nyt on jo pari vuotta aikaa, niin Cake PHP oli aika huono sen suhteen, jos multa kysytään. Samoin Codeigniter ei ole mun mieleen, mutta Laravel on sen verran uusi, että se nyt on alun pitäänkin rakennettu hyvin. J1 oliko muistaakseni PHP 5.1 tehty, mutta nyt tietysti 2 tukee kaikkia näitä uudempiakin ominaisuuksia, eli muun muassa nimiavaruuksia. Sitten ORM kautta AR-tuki on erilaisista eri frameworkissa. Sen framework 1 ei ollut minkään näköistä tukea, aivan käsittämätön juttu. Codeigniterissa ei ole suoraan mitään tukea, siihen pitää asentaa erillinen moduuli. Mutta sitten tietysti Laravel käyttää ihan Active Recordsia sujuvasti, eli ei siinä mitään ongelmaa.
Mitä nämä sitten tarjoaa? No siis, kuten sanottu, niin koodarille valmis lähtökohta sovelluksen kehittämiseen. Eli löytyy muun muassa käyttäjän autentikointilomakkeiden validointi, ulkoasujen teemat, monikielisyyden tuki, välimuistit, lokaukset, automaattiset koodin generoinnit ja turvalliset tavat käsitellä dataa. Eli jos nyt tuolta ottaa esimerkiksi tuon monikielisyyden, eli se framework tarjoaa suoraan sen, että sä voit rakentaa sivuston useilla eri kielellä sen. Eli esim. Menut tulee englanti, suomi, ruotsiksi, jos näin halutaan. Se, niin kuin, se koodi on valmiiksi rakennettu toimimaan sellaisten kanssa. Käyttäjä voidaan autentikoida ja autorisoida, eli katsotaan, että onko tähän tiettyyn sivuston osaan tällä käyttäjällä oikeutta päästä, tai on, ei ole. Lomakkeiden validointi, eli tämä kenttä pitää olla sähköpostiosoite, sitä ei tallenneta sinne tietokantaa ennen kuin sen on käyttäjä syöttänyt sähköpostiosoitteen. Kaikilla frameworkeilla siis on tietysti kolmannen osapuolen laajennuksia aina olemassa, että jos sieltä ei jotain ominaisuutta löydy, niin sitten se voi koodata tai katsoa, että jos joku muu on sellaisen palikan jo tehnyt. Puhutaan kuitenkin yhteensä näillä frameworkeilla niin useita tuhansia erilaisia kolmannen osapuolen laajennuksia. PHP-frameworkit on käytännössä kaikki avointa lähdekoodia, niin kuin monet muutkin, eli ne ei ole maksullisia eikä suljettua lähdekoodia. Tietysti jos me käytetään Microsoftin .NETtiä, niin silloin me puhutaan suljetun lähdekoodin palikoista vähän enemmän, mutta tästä syystä me emme nyt käytä .NETtiä. Eli siis framework auttaa sitä käyttäjää. Käyttäjän ei itse tarvitse murehtia, miten se tieto tallennetaan tietokantaa, miten se käyttäjä autentikoidaan, vaan se voi keskittyä siihen, että se luo sille palvelulle uniikkia ominaisuuksia, jolla se palvelu niin kuin eriytyy massasta. Sehän on se ajatus. Eihän vaikka tällä kurssilla nyt opitaan tietysti tekemään niin kuin joku login-ruutu, mutta eihän kukaan firma palkkaa meitä tekemään login-ruutuja, vaan me rakennetaan palvelu, jossa on jotain hienoja ominaisuuksia, joita missään muualla ei ole. Niin tällaiset loginit ja vastaavat voidaan jättää sen frameworkin huolille, vastuulle. Katsotaan tässä esimerkkinä vähän Jiitä. Tähän on ihan pieni sovellus, jos onnistutaan siinä. On muitakin hyviä vaihtoehtoja, kuten todettu, Laravel on aivan pätevä. Kannattaa siihenkin tutustua ja sitten katsoa, että mikä itselle parhaiten sopii, jos nyt noin niin kuin PHP:llä ylipäätään koodaa. Node.js on ihan tietysti validi sekin. Jees, eli J-hän on aika kätevä, eli tuo J-hän tarkoittaa yes it is, eli jos sä kysyt, että onko J helppo framework, niin se J vastaa siihen, että yes it is. Ja silloin kun itse tähän ensimmäistä kertaa törmäsin, niin kyllä allekirjoitin tämän väitteen heti, koska olin sitä Gen frameworkia käyttänyt, ja mun mielestä se oli aivan paska, jos tähän verrataan. Oppimiskäyrä oli niin paljon pienempi tässä J:ssä. Eli siitä on nyt versio 2 ja versio 1, mutta 1 tuki näyttäisi loppuvan tänä vuonna, eli se ei siihen tietenkään enää kannata paneutua. Niin 1 ja 2 syntaksi ei nyt aivan hirveästi ole erilainen. Et se 2:lla se suurin, yksi suurin on tietysti se, että otetaan noin käyttöön noin nimiavaruudet, niin sitä kautta on tietysti muokkaisi koodia, mutta on siellä nyt muutakin muutoksia. Jotkut on mun mielestä parempaa, jotkut ei ehkä ole kuitenkaan parempaa mennyt, mutta sen kanssa nyt eletään. Eli siis nopeintahan tämä on asentaa tuon Composerin kautta. Eli asentaa ensin Composerin. Tämä on siis työkalu, jolla voidaan asentaa kaikennäköisiä erilaisia palikoita, siis muitakin kuin J:tä. Eihän tämä nyt pelkästään siihen rajoitu. Eli täältä sen saa installoitua itselleen. Kun se on asennettu, niin mun ei nyt tarvitse käydä täältä käydä hakemassa GitHubilta sitä J:n koodia, vaan mä voin vain terminaaliin heittää Composer Create Project J, J Basic Application ja J Basic tulee sen nimeksi ja mitä J-versiota käytetään, niin 2.06. Mä en nyt aja komentoa, koska siinä kestää joku hetki, kun se puksuttaa nämä kaikki. Se asentaa siis J:n ja kaikki mitä siihen vaaditaan kaveriksi, eli J:hän käyttää tietysti muitakin, siellä on J-kueroja kavereita. Mutta että tuo Composer on aika hyvä. Composerin saa sitten tietysti se osaa paljon muutakin, eli jos me kirjoitetaan vaan Composer, niin se kertoo tietysti kaiken näköistä, mitä pystytään tekemään sillä. Eli se on myös sellainen ohjelmojan työkalu, sehän se on. Ja kuitenkin mä oon nyt asentanut siis
tuolla Composerilla tehnyt tuollaisen Basic Applicationin. Tästä voidaan tehdä myös tuollainen Advanced-tyylinen. Mutta mennään nyt ensin tällä Basicillä, eli tää, mitä se meille nyt sitten luo. Luo, eli saatiin tällainen, tein tänne www-kansion alle tällaisen JBasic-applikaatin. Tässä vaiheessa mä teen nyt niin kivasti, että laitetaan tänne kaikki permissionit kaikille päälle. Tää on nyt tietysti ilkeetä, eihän ne oikeasti pitäisi tehdä, mutta tota, nyt tehdään. Noin. Eli, se teki ison kasan meille kaiken näköistä tiedostoa, ja ne on nyt tässä auki. Tässä Atomilla avattu tää, eli täällä päähakemistossa nyt on vaan noita Composer-asetuksia, Gitin tietoja ja bla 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 bla. Se, missä tää itse sovellus starttaa, on täältä web-kansiosta, täältä löytyy index.php. Niin kuin näkyy, tää index.php on hyvin lyhyt. Tää vaan käynnistää sen sovelluksen käytännössä, ei tee mitään muuta. Lataa tuolta ensin config-tiedosta ja sitten käynnistää sovelluksen, eli config löytyy tuolta nyt web.php. Täällä on config-asetukset. Onko tässä nyt mitään kovin tärkeää? No ei nyt välttämättä, toi on nyt sellainen, mihin kohta törmätään. Sitten täältä löytyy nyt myös tietysti tietokanta-asetukset. Eli nyt tuollaiseen tietokantaan yritetään ottaa kiinni. Mutta sitä meillä nyt ei ole, mutta siihen perehdytään kohta. Tännehän ei ole siis syötetty mitään salasanaakaan, että eihän tämä mennyt edes kiinni sinne. Mutta siis, mikäs meillä nyt oli? Siis www.local, niin. Local ja sitten tota, JBasic oli tuo meidän kansion nimi. Ja tänne meillä ei ole oikeuksia. Ainoat oikeudet on tänne web-kansioon, eli tota, selain pääsee käsiksi vaan sinne. Eli tässä tullaan tietoturva-asioihin tietysti myös. Eli periaatteessa käyttäjälle me ei haluta näyttää siis selaajalle, surffaajalle mitään muuta kuin, että tällainen kansio on olemassa. Tämä on se, mitä se näkee. Se näkee tuon favorites-iconin ja robots.txt, mikä tulee tietysti noille Googlelle ja muille. Ja sitten täältä nyt sattuu löytyy yksi CSS-tiedostokin. Ja kaikki muut on niin kuin periaatteessa sen palvelimen ulkopuolella nämä. Eli kukaan ei ulkopuolelta pääse suoraan niihin käsiksi. Se on automaattisesti niin kuin tietoturvajuttuja. Eli tämä on ainut, mitä me halutaan näyttää ulospäin. No, me sitten sinne surffattiin, eli täältä nyt löytyy tämä meidän defaultti-sivu. Nyt on pakko taas katsoa, että kai mulla täältä nauhoitukset jotain tekee. Jossain on nyt nauhoitusikkuna jossain. No, oli missä oli. Eli siis niin, tää on tota tää meidän default-juttu, eli tää nyt lähinnä vaan kertoo, että meillä on nyt tehty se perussivu. Sen lisäksi täältä alhaalta löytyy, että mitä tapahtuu, mitä J-versiota ajetaan, mitä PHP-versiota ajetaan, minkä näköisellä statuksella ollaan päästy, mihin ollaan tultu, eli tää on site index, no tää on index-sivu, kyllä. Kuinka kauan tähän kesti tän sivun lataamiseen. Nyt se pisti niitä välimuistiin, niin se on tietysti jokainen sivulataus on ollut vähän niin kuin nopeampi. Muistin käyttöä näin päin pois. Sen saa tonne piiloon, jos haluaa. Eli tämän sivun alareunassa meillä nyt oli vielä tällainen footerikin, mutta tämä nyt syö siihen päälle. No, sitten täältä löytyy pari alasivua. Tässä About-sivulla ei ole mitään, se on tyhjä. Sitten meillä on kontaktformi, tämäkin automaattisesti generoitua koodia, ja tämä ilmoittelee myös että näistä mikään ei nyt voi olla plänkki. Sitten meiltä löytyy login-ruutu, täällä kerrotaan, että tuollaisilla tunnuksilla pääsee sisään, eli demo ja demo. Nyt me ollaan kirjauduttu sisään. Näin tällä sivustolla on mitään erilaista, no tuolla lukee nyt, että voidaan logata ulos, nyt voidaan logata ulos, no okei, se oli siinä. Siinä aika simppeli homma. No, katsotaan tätä koodia vähän tarkemmin, eli kuten todettiin, niin se J käyttää sitä Model View Controller.
mallia, eli täältä löytyy kontrollerit, täältä löytyy modelit ja täältä löytyy viewt. Ne on hajotettu omiin hakemistoihinsa, se on tietysti ihan fiksu juttu. Jos nyt aloitetaan, että meillä on yksi kontrolleri, site controller, tänne on vaan määritetty, täällä on lähinnä tuossa on nyt access-sääntöjä, että kellä on oikeus tehdä mitä, ei niistä sen enempää. Sitten meillä on action index, eli tää on toi pääsivu, sitten meillä oli se login, logout, ja sitten oli vielä toi contact formi, missä pystyttiin niin sitten toi about-sivu. Eli tässä meillä on tällainen siis site controller, ja sitten sillä on erilaisia actioneita täällä näin. Eli site controller on yksi luokka, ja nämä actionit on jokainen on sen sisältämiä metodeita. Esimerkiksi tässä toi contact formi, luodaan uusi formi, se formi löytyy tuosta. Tässä se on, formi on oma luokkansa. Ja tässä kerrotaan, mitä siellä formilla on. Siellä on nimi, sähköpostiosoite, sitten itse asia, body required, niin kuin siis otsikko ja itse asia. Nämä on pakollisia kenttiä. Sitten email-kentästä kerrotaan, että se on tyyppiä email. Sitten meillä on vielä tuo joku verification code, ja se on tyyppiä captcha, eli meillä on tämä tällainen pitää syötellä. Sitten annetaan vielä attribute label, eli tuo verification code, ei kirjoiteta tuota tekstiä, vaan kirjoitetaan se kahtena eri sanana, eli kaikki muuthan täällä toimii yhtenä eri sanana, mutta tuohon me halutaan kaksi eri sanaa. Joo, no tämä on se, niin kuin se contact form, mikä me tuossa ladataan ja tarjotaan sinne ruudulle renderöitäväksi. No, mitäs sitten? Meillä oli siis tosiaan contact form, login form, sitten täällä on joku käyttäjäkin. Tämä nyt on aika simppeli, koska tämä ei ota mihinkään tietokantaa yhteyttä. Tässä validoidaan passwordia. Ja täällähän on nyt syötetty tosiaan käsin nämä tunnukset. Eli tämä ei ole kovin mukautuva, koska ne on tänne käsin syötetty oikeastaan tietokannastahan ne löytyisi, mutta tässä Jin tarjoamassa demosovelluksessa ne on nyt tuolla. Sitten meillä oli näitä vievejä. Ensinnäkin tää täytyy layouts, joka on se, niin kuin se NS-pääview, mikä tarjoaa meille sen ylävalikon. Siellä luki tosiaan home, about, contact ja sitten login tai logout riippuen siitä, että ollaanko me, jos me ollaan guest, me ei olla kirjauduttu, silloin me tarjotaan login, ja sitten muissa tapauksissa me tarjotaan logout, eli me ollaan kirjauduttu sisään, tarjotaan logout ja tulostetaan siihen perään myöskin se käyttäjän nimi, että kuka on siellä kirjautunut sinne sisään. Eli tuossa on nyt tulee navbar, ja sitten täällä on se itse container, tänne tulee se content, mikä on niihin eri viewihin hajotettu, sitten meillä oli footeria. Niin päin pois. No, mutta sitten tärkeimmät asiat löytyy sitten täältä, eli meillä on se about-sivu, ja tämä on nyt siis ihan tyhjä, tässä ei ole mitään muuta kuin tollainen teksti, eli jos me hypätään sinne about-sivulle, niin se on tosiaan aika tyhjä, sinne voisi lähteä kirjoittelemaan jotakin. Sitten oli se contact, eli tämä on se contact-formi, ja eli tuossa, jos me ollaan kontaktformi submitattu, niin sitten tulostetaan tällaista. Ja muussa tapauksessa tulostetaan tämä formi ruudulle. No sitten meillä on tietysti errori, että jos me surffataan johonkin, mitä ei ole olemassa, niin sellainenkin löytyy. Mitäs muuta? No index, tässä nyt ei ole mitään, tää oli vaan tää lorem tavaraa, ja sitten meillä on tää login, jossa me käytetään tää login formia, ja siellä on noin kaksi kenttää. Yes. No, tää on nyt tämmönen. Mutta asiahan ei nyt oikeastaan vielä jää tähän, eli nyt J tarjoaa meille
Ii tarjoaa meille nyt sit myöskin sellaisen, eli tässä me kerrotaan siis mihin sivuun ollaan menossa, me annetaan parametri R. Tämä aina kertoo mihin ollaan menossa, eli toi on nyt site index, sitten meillä on site about, site contact ja niin päin pois. Mutta tota, jos me annetaankin tänne parametriksi G, niin päästään tällaiseen työkaluun nimeltä G. Ja tota, sillä voidaan tehdä kaiken näköisiä juttuja, eli sillä voidaan tehdä uusia modeleita, tehdä tota CRUD generator, eli create, read, update, delete juttuja suoraan. Me voidaan tehdä kontrolleja, kontrollereita, formeja, näin päin pois. Ja näitäkin näköjään voi hakea sitten lisää näin vaatiessa. Eli lähdetään sitten tota, huomataan heti, että me ei päästä sinne tietokantaan käsiksi. Me ei pystytä tekemään uusia juttuja. No sehän nyt tietysti on sillä korjattu, että tehdään tänne uusi tietokanta. Tehdäänpä uusi tietokanta, eli ensin tehdään uusi käyttäjä. Mulla nyt oli tuolla jo olevinaan tällaisia J-tietokantoja, niin tehdään nyt vielä yksi lisää, eli J2B, eli olkoon se nyt, että kun meillä on tää J2 basic ja salasanaksi J2B, ja tehdään saman niminen tietokanta kuin tehtiin tää käyttäjä, eli J2B-tietokanta myöskin. Ja sitten tehdään sinne tota taulu post, eli me halutaan nyt tehdä vaan sellainen sivu, mihin voi tehdä tota postailla tavaraa. Pistetään se nyt vaikka 5 kenttää, niin eiköhän me sillä saada. Eli tietysti ensimmäinen kenttä on ID. Sitten tähän nyt kuuluisi joku niinku hops. Mikäs me nyt hypättiin? User, ja nyt kun mä tätä sotken tässä koko ajan, niin kohta ei taas tuli mikään. Sitten meillä on joku title sillä postauksella. Sitten siellä on se itse post, eli sen sisältö, ja sitten on vielä automaattinen datetime, eli tuo titlehan on nyt 300 merkkiä oleva otsikko, tuo on teksti, ja tuo on sitten tota timestampi. Ja se on nyt ihan tyhjä, sitten haluttiin tuosta tietysti IDstä tulee primary key, ja sen lisäksi se on tota auto-inkrementti, noin. Eli nyt meillä on, niin tuo piti vielä, siis tuohon ei ole nyt tota, se ei ole user, vaan siellä olisi sitten niinku user ID. Tietysti tässä meidän tietokannasta ei nyt ole mitään käyttäjää olemassa, mutta leikitään, että siellä on. Sitten piti tänne tietysti tänne tietokantakohtaan kirjoittaa, eli nyt se mihin, mikä on se meidän tietokanta. No se on J2P, sama on tuo tunnus ja salasana, noin, päästäisikö me nyt sitten tänne sisään. No niin, nyt pystytään generoimaan modeli, ja aloitetaan sillä, että se kysyy meiltä table namea. No, sehän nyt meillä oli sitten nimeltä post, ja sitten mikä se oli se classi, ja tota, class name should not contain the namespace part. No sittenhän me laitetaan ihan suoraan post ja katsotaan mitä. Eli nyt generoidaan relaatiot. No niitä ei nyt oikeastaan ole, koska meillä ei ole mitään muita tauluja siellä. Muussa tapauksessa tämä automaattisesti generoisit esimerkiksi tähän ja tähän postaukseen liittyy tämä ja tämä käyttäjä. Eli tulisi tällaiset suoraan. Jos me haluttaisiin, että tämä olisi monikielinen tämä meidän modeli, niin toi laitettaisiin päälle ja niin päin pois. Katsotaan mitä tapahtuu. No nyt se antaa meille previewn, eli meillä on nyt yksi tiedosto tulossa lisää, koetetaan luoda se. Onnistuttiin sen takia, koska mä olin antanut tosiaan kaikki oikeudet tänne päälle, että noihin kansioihin niin päästiin käsiksi. Eli nyt meillä on täällä post.php, tää, tuo G teki tämän näin. Eli tämähän ei nyt anna mitään muuta kuin tietyt rulesit, eli meillä on olemassa noin user id, bla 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 post, ne on required. Se
ID-kenttä päivittyy siis automaattisesti isommaksi, koska se oli se autoinkrementti, ja sen lisäksi siellä oli se date, joka oli timestampi, niin se menee myös automaattisesti. Tässä me on annettu myös niille kentille tällaiset nimet, joita voidaan sitten nähdä ruudulla. Näitä voi itse käydä sitten muuttamassa, jos niin haluaa. No, generoidaanpa lisää vielä koodia, ettei tarvitse itse kirjoittaa. Eli tehdään sinne noin create, read, update, delete operaatiot. Millekäs me ollaan sitä tekemässä? App models post, okei, okay. Eli tuo taisi olla se, jeps. Ja sitten pitäisi antaa joku search model class, no siihen voisi antaa periaatteessa samankin luokan, mutta tehdään siitä erillinen, ja sitten me tarvittaisiin joku kontrolleri, post controller on se, ja sitten vie päät, niin siihen kelpaa tuo defaultti, eli se menee silloin tänne näin, se tekee tänne omat hakemista. No katsotaan, mitä tapahtuu. Eli tähän, ei me tähänkään nyt laiteta monikielisyyden tukea, mitä sitä olisi nyt sitten tekemässä. No, se haluaa nyt tehdä muutaman uuden tiedoston, eli sinne tulisi jonkunnäköinen se kontrolleri. Sitten sinne tulisi tuo search malli, modeli, ja sitten tulee tuonne Viewsin puolelle sinne post. Tekee oman post-kansio, mistä on tämän post-controllerin kaikki viewt, view, update, joo, niin nyt meni jo itse sekaisin, no niin, no joka tapauksessa nyt tulee deletea tänne, nyt ei tullut view, update, index, create. No deletea ei tullut, mutta ei se mitään. Generoidaanpas nämä koodit tänne näin ja katsotaan, mitäs meillä nyt sitten on tänne tullut. Eli nyt meillä on tää saiko se nyt tehtyä ne kaikki? Leikitään, että sai. Eli tänne tuli tää nyt uutena tää post-hakemista tänne viewille. Täällä on nyt sitten index, joka näyttää suoraan kaikki meidän postit. Se teki tonne tuollaisen grid viewin. Sitten meillä on update, joka kautta pystytään päivittämään view. Katsotaan kahtotahan, mitäs me nyt on siitä saatu tänne aikaiseksi. No tehdään nyt silleen, että lisätään tähän tuo voidaan tuolta sulkea. Oliks meillä se tuo auki. Eli lisätään tuohon nyt tänne meidän valikkoon, että me päästään käsiksi tuohon. Eli posts. Ja minne ollaan menossa, niin sit se on niinku post. Olisiko se nyt ollut noin? Eps. Ei mitään tää haluta, kun me halutaan tänne meidän applikaation puolelle. No niin, no tässä on meidän postit nytte. Eli tää generoi automaattisesti tällaisen sivun meille, josta me voidaan lisätä tänne post. No, user ID, nyt me joudutaan syöttää se käsin, koska meillä ei ole niinku tietokannassa mitään käyttäjää, ja nyt ensimmäinen posthouse foobar, ja tännekin pitäisi nyt sitten jotain syöttääkö, ei tarvinnut, koska se on se autohomma. Eli nyt meillä on tämä ensimmäinen tässä näin, me voidaan tosta se näköjään poistaa post delete. Katsotaan, se nyt toi sanoisi, että post controllerilla olisi nyt sitten olemassa nämä tarvittavat actionit, eli tuolta index action, mikä renderöi meille sen ne kaikki postit. Ja siihen se käyttää
post searchia, millä voi hakea tota kaikki tarvittavat postit. Sitten meillä on action view, tällä siis katsotaan yksi view, eli tämä antaa sille, tai yksi posti, tämä renderöi sille viewlle find model -metodilla, joka löytyy täältä näin, niin annetaan ID ja sitten se hakee tuolta tietokannasta tämän ID-lisen modelin tai palauttaa virheen, jos tota ei kyseistä modelia löydy. Mitäs muuta meillä oli tosiaan create, eli tehdään uusi posti, ja jos meillä on käyttäjä syöttänyt dataa, eli tuolla on post-pyyntö, niin me voidaan suoraan se tallentaa ja sitten redirektoida katsomaan sitä kyseistä postia. Muussa tapauksessa me renderöidään toi create, eli create, eli tämä view, ja annetaan sille se tuo post model mukaan. Sitten meillä on update, me voidaan päivittää samalla tavalla. Ja action delete, eli deletehän ei vaadi mitään tänne omaa tietysti viewtä, koska se on vaan jonkunnäköinen model, etsitään ja suoraan tota poistetaan se. Eli tässä se tapahtuu, meillä ei ole mitään SQL deletea, vaan meillä on etsitään yksi post model. Eli tämä voitaisiin vastaavalla tavalla, eli tota post on post, post find one, ja sitten sinne annettaisiin parametrina toi ID. Tässä niin kuin huomataan, niin tota, ja tämän jälkeen me voitaisiin toi post delete, niin se poistaisi tuon. Nyt tässä se haetaan suoraan tosta noin, ja sitten se hakutulos tosta sitten vaan suoraan poistetaan. Mutta että se, niin kuin huomataan, siis sitä olin sanomassa, että kyllähän tämä tarvii paljon ymmärrystä, että tällaisen frameworkin käytön oppii, eli dokumentaatiota tarvii lukea aika paljon. No, jatketaan vähän täällä surffailla. Nyt me voitaisiin tämä ensimmäinen postaus poistaa, mutta ei nyt haluta poistaa. Sitten jos me halutaan updatea, niin sitten tämä tulee tähän, tämä formiin, kaikki tieto. Hypätään tonne nyt, laitetaan sinne toinen tota formi, ei postaus. No, nyt siinä listalla on sitten, tässä on kaksi näitä, nämä voidaan järjestää user ID mukaan, titlen mukaan, jos halutaan. Eli tämä niin kuin Jin tehtävähän on auttaa tätä, se tarjoaa suoraan defaulttina tällaisia vaihtoehtoja. Sen lisäksi täältä löytyy tosiaan nappulat, view, update ja delete. Jos me otetaan tuo poistaa, me voidaan se tuosta poistaa. Katsotaan nyt tämä create post, eli täällä on nyt turhaan tämä päivämäärä, eihän meidän sitä tänne pidä tai tarvi syöttää. Eli mennään katsomaan, se on post ja form, täällä on nyt sitten date, niin me voidaan toivosta poistaa. Sitä me ei tarvita, eli nyt jos tää refreshataan, niin nyt se hävisi sieltä. Me ei tätä user ID-takaan tänne nyt sitten oikeasti laitettaisi, mutta kun meillä ei nyt sitä user-luokkaa eikä tietokannan taulua olemassa, niin silloin tää tietysti täytyypi olla tuossa käsin syötettävinä. Noin ikkästään. No sitten tässäkin formissa, mitäs meillä tässä nyt on ID, user ID, title, katsotaan sitä. Se on siis tämä index, mikä listaa. Tässä me kerrotaan, että mitä siellä on. Eli ID, user ID, title, post, next, and text. Ja päivämäärä. Sen lisäksi tämä viimeinen tuo tota, se tuo tuonne noin nappulat. Eli se tekee tuonne niin sanotun action-kolumnin, joka siis tuo nämä kaikki actionit, eli katsomisen, editoimisen ja poistamisen. Tämäkin pitää vaan tietää, eli kun lukee noita ohjeita, niin kyllä sitten pääsee niinku perille tähän näin. Tuossa me tehdään se nappula, mikä on tuossa toi ylhäällä, toi create post, tuollaisella HTML
apuluokalla, olisikohan mulla se tässä jopa auki. Eli täältä löytyy, jistä löytyy tällainen helpperiluokka kuin HTML, mikä pitää sisällään tuollaisia pieniä juttuja. Eli tässä me nyt kutsutaan tässä koodissa tota enkoodausta, millä tehdään tuo otsikko, mutta sitten tuossa on A, jolla tehdään niin kuin linkki. Eli tuosta löytyy generate a hyperlink tag. Täältä löytyy sitten tarkempi dokumentaatiot, mitä sinne voidaan antaa. Tällä voisi nyt generoida myös vaikka sitten tota kaiken näköisiä HTML-tägejä. Se on sellainen helpperiluokka. Missä olisiko mulla nyt joku? No sitten tätä JIN-dokumentaatiotahan tietysti voi tähän vähän katsoa. Eli tämän kun lukasee läpi nämä kaikki tästä näin, niin sitten on niin kuin vähän kartalla. Getting started ja niin päin pois. Eli täältä löytyy aika hyvän. Tuossa me voidaan tehdä nyt joku tietokanta, jossa on eri maita, ja sitten lähtee rakentamaan juttuja, miten päästään käsiksi siihen. Lopulta niin, että tulostetaan tuollainen lista tuota maista. Missäs tuo nyt oli tuota tehty? Hetkinen. Eikö niin, se oli tehty tolla tavalla, joo. No. Täältä tätä manuaalia siis kyllä löytyy. Ihan suht ok dokumentaatio. Parempikin voisi olla kyllä, mutta tota, kyllähän tälläkin nyt tietysti pärjäilee. Katsotaan. Löydettäisikö me täältä list view. Minkäs näköinen meillä oli tuo post controller, joka siis tuon indeksille palautti tuota. Palauttaa tuollaisen data providerin, joo. Eli jos me saatais toi nyt suoraan copypasteiltua tuonne ihan yrityksen vuoksi, niin eli tossa tehdään toi grid viewllä toi. Mutta sen voisi tehdä vaikka tuolla list viewllä. Nyt jos me yritetään tätä ajaa tätä koodia, eli nyt sen pitäisi näyttää kaksi listaa, niin tällainen grid ja sitten tota list view. Ja nyt me päästään siihen, että meillä ei ymmärretä, mikä on list view, joten se ei toimi. No silloin J tulostaa tähän ruudulle kyllä tällaisen kaiken kattavan. Tämä on nyt tällä hetkellä tässä niin kuin pari sivua. Tässä voi joskus olla vaikka 70 sivua tätä virhetietoa. Eli se nyt kertoo, missä on virhe. Eli tuossa me nyt yritetään ottaa list view ja class list view not found. No sehän nyt tietysti johtuu siitä, että meidän piti ottaa täällä tietysti toi mukaan toi list view, eli lisätäänpä se tuonne alkuun. Sitten meillä ei ole olemassa tuollaista post phptä. Eipä ole, ei. Tässähän meillä oli tehty tällainen erillinen tiedosto, jota se käyttää tuohon tulostamiseen. Tehdäänpä sellainen. New file ja post.php. Mitä me sinne halutaan nyt sitten? Me halutaan se title ja text. Meillä ei ole tekstiä kyllä olemassakaan, mutta post meillä oli. Eli se itse tekstin sisältö, katsotaan nyt. No nyt sinne tuli tämä meidän postaukset tänne, näin ensimmäinen postaus, toinen postaus, kolmas postaus. Tuohon voitaisiin lisätä tuohon väliin tota date, ja tämä tulisi omana kappaleenaan. Ja sitten tuo itse se pääteksti tulee sitten myös omana kappaleen, jos ei se ole valmiina tullut. Nyt me saatiin tuohon tuo kellonaika. Katsotaan, minkä näköinen se koodi on. Nyt en ihan varma, että tuliko tupla peet jo. Ei tullut, eli se on nyt ihan ok. Ok siellä.
Näinikkästä. Tässä ei tosiaan nyt ihan hirveästi itse tällä hetkellä koodattu. Ei tarvinnut koodata, koska automaattisesti saatiin tällä giillä generoitua sitä koodia. Ja sitä kautta meillä nyt on sitten tässä pari tällaista listausta. Eli näitäkin widgettejä löytyy, että halutaanko me käyttää tällaista taulukkoa, halutaanko me käyttää tällaista listaa vai mitä me halutaan käyttää, niin niitähän on sitten vaikka kuinka. Tämähän myöskin tämä sivusto toimii responsiivisesti, eli eli nyt sieltä hävisi meni toi menu tuollaisen nappulan taakse. Nämäkin on ominaisuus, että kun tulee suoraan käyttämällä tätä frameworkia, niin ei tarvi murehtia, että onko se oma saitti sitten responsiivinen vai ei. Tietysti responsiivisuus voi rikkoa vaikka mitenkään, mutta sitähän ei tässä nyt haluta. Eli nyt mä voin ton kolmannen postauksen tuosta poistaa, eli noin, nyt se lähti sieltä pois. Katsotaan vielä, eli se oli post controller ja meillä oli se käytti sitä delete actionia, eli tätä. Ja toi, sehän siis tuossa tekee tuon varmistuskysymyksen, eli poistetaanko se vai ei, niin se taas tulee sitten suoraan siitä nappulasta. Eli kun me otetaan täältä ne nappulat käyttöön, niin se automaattisesti generoi sen sinne sen varmistuskysymyksen, jonka tietysti asetuksia säätämällä voi sitten ottaa pois, mutta se vaatii tietysti vähän kaikenlaista. Katsotaan, eli siis meillä oli nyt täällä, tai no ei jätetä, eipäs murehtä siitä nyt sen enempää. Eli näitä vaan siis pohdin, nämä oli siis ne kentät, mitkä me on määritetty siellä post-luokassa, eli täällä user ID post content, laitetaan se tuohon title of post, date of creation. Eli nyt jos tää päivitetään, nyt me saadaan tonne sitten tulee uudenlainen kentät vähän tuollaisesti ehkä havainnollisemmin. No sinne ei kelvannut. Eli senkin se huolehti, että kun ID on integer, niin silloin me ei voida syöttää sinne numeroa kirjainta tarkoitan. Semmottinen juttu. Tää taitaa riittää tästä näin, eli mitä saa esim. PHP-frameworkilla aikaa. Ja frameworkkeja nyt löytyy tosiaan joka kielelle mäelle ja mäen mutkalle tai jotain sitä luokkaa. Ja tarkoitus on tosiaan nopeuttaa sitä koodaamista, että jos meidän olisi pitänyt tyhjästä nyt käydä rakentamaan näitä formeja ja niiden käsittelyä, niin olisi tähän kulunut aika paljon aikaa. Mutta kun ne on valmiina, niin me voidaan keskittyä siihen itse siihen sovelluksen niin kuin sisällön rakentamiseen. Eli tässä nyt oli postauksia, nyt tästä saisi hyvin nopeasti rakennettua sitten blokausjärjestelmä, eli lisättäisiin tuonne user-kenttä ja, taulu ja comments-taulu, niin silloinhan me saataisiin tähän sitten linkitettäisiin kommentteja näihin postauksiin ja käyttäjiä sitten kirjauduttaisiin niin päin pois, niin siinä olisi oma blogialusta ihan muutamassa tunnissa kasassa, jos sitä koodailisi. Mutta ehkäpä tämä riittää tästä tällä kertaa. Tulee muistaa, että oppimiskäyrä näissä on olemassa, mutta sitten kun sen oppii, niin sitten on kaikilla kivaa.